Moro, Koreli tässä taas ja tervetuloa seuraamaan uutta Adventure Quest 3D-videota. Syy minkä takia minä aloitan tällä kertaa tästä loppuista tai aloitusvalikosta on se, koska se on päivittynyt ja se on erilainen. Se oli päivittynyt silloin jo, kun mä tein sen edellisen videon, mutta mä en muistanut siitä sitten aloittaa valitettavasti. Mun piti kyllä aloittaa tästä valikosta, mutta en sitten muistanut. Joten tämä on tosiaankin muuttunut, tämä on vähän erilainen ja tulee ehkä päivittymään tulevaisuudessa uudestaan. Eli character options on ensimmäinen ja siitä voi sitten muuttaa ja sitten voi muuttaa mitä siinä on character page, mä en ole sitä, tai on mä oon kattonut jo, mutta en mä muista mitä se sisälsi. Red Dragonista vaihdetaan serveriä. Täältä ei täällä koko ajan serveriä, Red Dragon ja Blue Dragon. Se on siis se oletusserveri, kun sä käynnistät peliin, niin se on ainoa oletuksena siinä sitten. Eli tossa nyt setti sitä serveriä äsken, se oli toi, se muuttui äsken Red Dragoniksi, koska mä oon viimeksi siellä ollut. Ja sitten on Go to Friend optioni. Siellä laitetaan se yksi koodi sitten, että se mikä sillä ystävällä on. Ja sen ystävän koodi ja sitten se menee sen luokse, kun painaa Join Your Friendistä. Join Your Friend, jos se on jos tää on toiminnassa. Jossain vaiheessa tää ei toiminut, mutta kai se nyt nykyään toimii. Ja sit settingsit on täällä ylhäällä vasemmalla, jotka ollaan käyty jo läpi. Ja tosta me peruutetaan sitten tonne kirjautumiseen. Mutta joo, mennään sitten sisälle ja videon aiheena tällä kertaa on level 17 esineet ja mä näytän miten itse hommasin ne kaikki tavarat, millä tyylillä, etc. etc. Mutta käydään ensiksi Pataleonissa, koska täällä on Mogilini, joka myy Star Swordia. Maksaa kyllä 750 Dragon Coinsia. Ne on tämän näköisiä. Seasonal rareja. En tiedä vaihtuuko se joka vuosi eri värisiksi. Mutta ne on seasonal rareja, niin mä en niitä sen takia aika hommaa sitten. Tai en ole ainakaan ajatellut vielä hommaa vani. Ei ne mitään erikoisia. On ihan coolin näköisiä, mutta joo. Mä kerään mieluummin sitten rare esineet, jos mä kerään jotain. Koska tässä on kuitenkin rajallisesti näitä tätä tilaa, niin ei viitti sitten ihan turhaan alkaa ostelemaan niitä. Toi kyseli, että missä on Star Sources ja juoksi suoraan tyypin ohi. Joo, en mä nyt jouda auttamaan sitä. Please. Please. Oikeesti, hei. Silmät käteen. Mutta kuitenkin. Elikäs, missä ne Level 17 armorit ovat. Niin ne on Magma Minesissa Crafting Shopissa. Sinne Crafting Shopiin ei pääse ennen kuin sä oot tehnyt tän S4 2 kaikki tehtävät. Tai eli toisin sanoen kaikki S4 tehtävät, sä et pääse ennen kraftaamaan niitä. Mun muistaakseni se oli näin. Ainakaan Dungeon, niin sä et pääse, siinä on vaatimuksena se yksi tehtävä. Joka on siis viimeinen tehtävä. S4 osa kakkoisessa. Ja sinne paikkaan pääsee täältä, sitten kun mä pääsen sinne. Täällä ylhäällä on tämmöinen Furnace Sentry. Siinä on craft. Ja täältä sitten vaan niitä voi tehdä. Mä en oo tehnyt armoria enkä tuu tekemään, mä en tarvi sitä. Mihinkä siitä, se ei oo kun näin vuoksi. Tän näköinen armori. Katsotaan nää kaikki nopeasti. Ja sitten on tän näköinen tävyö. No. Kengät. Hanskat. Kypärä. Olkaimet. Ja viitta. Ja no, konsetti sinänsä. Ei vaan ei mitenkään erityisen hieno, en mä sitä päällä pidä itselläni. Mutta mulla siis ne kaikki on jo, mä ne hommannut. Ja saa täältä. Mutta sitten, että se, että mistä näitä esineitä saa? No, mennään myöhemmin tuohon Dungeoniin. Vielä tässä video loputtua mennään Dungeoniin, mutta siis ensinnäkin Obsidian ingotit saa täältä Dragon Slayer Campista Sennan luota. Siellä voi tehdä niitä, mennään sinne käymään. Molten Slagit saa tuolta Dungeonista. Untempered Armor Fragmentin saa täältä Dungeonista myös. Tästä ei siis menetä avaimia, ainakaan toistaiseksi. Myöhemmin saattaa menettää sitten taas.
eli Untempered Armor Fragment Molten Slack, ne saa täältä kaikkia. Request the completion of Slay Steel Fang, ja se on viimeinen tehtävä siis. Ja sitten mennään tuonne Dragon Slayer kämppiin. Otetaan tää muoto, niin päästä vähän nopeammin, kun en mä tappele tässä kuitenkaan, ainakaan vielä. Täällä on Senna. Ja täältä voi craftata materiaalia, eli obsidian ingottia. Ja se obsidian ingotti, niin sitä saa sitten tota... Niin tästä tosiaankin sitä saa, mutta sitä saa eri tavoilla vähän, niin... Nää on kerran käyty läpi jo. Sä saat noista kahdesta esineestä sitten, mutta niitä ei kannata miettiä. Tässä on obsidian ingot, 5 kappaletta. Saa 20 obsidian orea vastaan. Ja maksaa 1000 coinsia. Siihen menee vähän kultaa. Kannattaa varautua siihen, että kultaa tulee menemään, kun hommaa näitä varusteita sitten. Kaikkia. Myös asetta. Se on tässä. Ja obsidian orea saa tältä paikasta, missä nyt ollaan. Mutta sitä ei kannata täältä hommata kuitenkaan. Hommataan toisesta paikasta obsidian oret. Täällä on myös tällainen Crimson Battlemage. Jos joku on kiinnostunut, level 16 setti. Tämän näköinen setti. Käydään nopeasti läpi. Kypärä on näistä ainoastaan sinne hieno. Josta itse tykkään siis. Muuten tää setti on vähän semmonen meh. Ja tietysti toi Magman Great Sword, mutta se ei varmaan kuulu tähän settiin varsinaisesti. Crimson Battle Staffi. Level 17. Sitten tota, ja tää sordi on ihan hieno, mutta tääkin on... Tää ei oo niin hyvä kuin se farmattava ase tuolla toisessa paikassa tuolla... Mikä Slaps olika? Vai Slups? Mutta ihan ok se. Statsit... Tota, no statsit ei oo mitenkään ihmeellistä. Statsit on huonommat kuin siinä aseessa. Mun mielestäni ainakin. Ainakin hitus on huonommat, taitaa olla. Oma mielipidehän toi vaan mulla. Hot potato, Lava Core. Näitä voi hommata. No, me ei mennä oikeastaan tähän, mutta näitä voi hommata tuolta paikasta, mihin mä seuraavaksi menen. Ja näitä hommataan sillä tavalla, kun mä äsken sanoin. Molten ingottia hommataan sitten. Molten ingottia saa täältä, tästä. Lava Coresta tehdään ja obsidian ingotista tehdään tästä siis. Ja... Sitten Magma Weapon Shardin niin saa sieltä paikasta, mihin mä menen kohta myös. Eli Lava Core ja Magma Weapon Shard on siellä paikasta, mihin olen seuraavaksi menossa. Ja 5000 coinsia siis maksaa se tekeminen. Ja sitten tosiaankin mennään sen seuraavaan paikkaan. Ja Slapsiin. Täältä saa hommattua... Menen nyt pois siitä. Obsidian Orea. Obsidian Orea saa Volcanic Hellhoundilta. Vaihdetaan klassia muuten, mä näytän. Volcanic Hellhoundilta ja sitten niitä Magma Weapon Shardeja vai mikä olikaan ja lavakoreja, niin saa täältä hirviöltä täällä. Sout Warsornilta. Tai sitten siltä toiselta Warsornilta, mikä täällä on tuolla jossain. Ja se kuoli äsken. Se tapettiin. Ne ei oo kauhean pahoja. Ne saa tosiaankin sieltä. Ja sit siellä on vielä yksi tuolla jossain ylhäällä, siltäkin saa. Tuolla näkyy. Mutta näytän nyt, jos täältä sais... Täältä pitäis aina saada obsidian orea. Joku 3 kappaletta, se taitaa olla. Tai aika useasti saa. Niin täältä kannattaa, näiltä kannattaa hommata. Ja sä kuitenkin joudut tulemaan farmaamaan näitä. Jos sä hommaat sen yhden aseen. Niin... Kannattaa näiltä hommata ne obsidian oret. Mulla siis on... Tuossa on 3 kappaletta. Sitten tuli Dulskale ja Cracked Stone ja Infernal Ashes kannattaa kaikki säästää. No ja kaikki muut noi äskeiset esineet paitsi Infernal Ashes, niistä saa hyvää rahaa, ne kannattaa myydä Obsidian Oreen. Tää on tosiaankin tästä, mulla on se takki valitettavasti täynnä, niin kuin varmaan näkyy, 200 kappaletta on max takki tossa. Niistä ei saa mitään rahaa, eli ne on aika turhia, ne kannattaa poistaa sitten mahdollisesti. No niin, katsotaan saanko mä täältä tällä kertaa mitään mielenkiintoista, mä autan tappumaan no. Se tuli
tuli Molten Forged Great Sword. Ja Obsidian Ore. Minkä näköinen se mahtaa olla? Jotenkin vähän tutun näköinen ase. Ei se ihan ei tää taida olla ihan sama näköinen kuin se toinen. Mutta siis juu, apua. Mut ihan helppoja bosseja enää. Menee solo tässä, kun mähän soolosena kaikki enää kolme. Kun mä tein tehtävää, ei enää vaikeet. Niin kuin varmaan näkyy, niin aika huono. Niin, tosiaankin. Siinä oli... Sitten mä näytin äsken noin, että miten hommataan noin armorit. Tai mistä saa hommattua noita resursseja armoreihin. Jos ei selvinnyt vieläkään, niin kattokaa video uudestaan. Alusta lähtien. Tästä tuli lavakore ja magma weapon shard tällä kertaa. Sopivasti tuli tässä videon aikana. Ne ei ole mitenkään erityisen hankala kai hommata mun käsittääkseni. Niin. Armori hommataan noin. Ja sitten se sordi, mikä sillä kaupassa oli. Mut keskityttiin lähinnä tähän videon aiheena. Tällä kertaa oli lähinnäkin toi armori. Ja palataan myöhemmin siihen level 17 dungeoniin sitten. Ja tosiaankin semmonen vihje, että kannattaa tehdä nämä kaikki Asphalt 2 tehtävät, koska sen jälkeen kun mä olin tehnyt ne, niin mä sain melkein heti leveli, eli mulla oli varmaan joku 4/5 tosta EXP-paarista täyttynyt, ja loput EXP levelin 17 asti tuli sitten tappamalla näitä hirviöitä tässä. Ja sellaista, se oli vihje. Sitten tämä aseen hommaaminen, level 17 aseen hommaaminen, tässä on tämmönen portaali. Kerrotaan nyt tämmönen pikku vihje, että tänne Void-halliin voi toistaiseksi mennä ilman sitä keppiäkin mun käsittääkseni. Siihen pitää hommata semmonen keppi, että tänne Void-halliin pääsee. Mutta tänne osa tulee ihan tälleen ilman niinku sitä keppiä. Ne ei oo saanut korjattua sitä vielä, eikä varmaan ehkä tuu korjaamaankaan. Tänne voi siis tulla farmaamaan näitä esineitä jo. Siinä level 17 aseeseen vaadittavia esineitä ennen kuin se on kraftannut edes se yksi keppi, sellainen vihje vaan. Mut saattaa olla, että toi tulee jossain vaiheessa korjaamaan, joten tää ei päde myöhemmin välttämättä enää sitten, mutta tässä kohtaa se pätee vielä. Mutta sitten se keppi, itse keppi, niin sä joudut siihen ensinnäkin Crimson Shardin hommaaminen. Siellä tarvitsee Mage Shardin ja Infernal Ashesia yhden kappaleen per Crimson Shardi. Ja sä tulet tarvitsemaan Crimson Shardeja Greater Crimson Shardiin. Sä joudut tekemään niitä 66 kappaletta, joka tarkoittaa, että sä joudut 6 minuutin välein saat 6 minuutin välein kraftata aina sen esineen. Kuulostaa kärsyttävältä, 66 kertaa 6 minuuttia. Se on aika monta tuntia. Loppujen lopuksi kyllä. Itse asiassa se muuten on. Se on ainakin 6 tuntia. Että good luck. Jotku afkaa tässä vieressä vaan tälleen, mutta mäkin afkasin yhdessä vaiheessa. Kyllä. Mutta mä craftasin Crimson Shardeja silloin, kun siinä samalla kun mä tapoin näitä Volcanic Hellhoundeja. Ja sitten mä yhdessä vaiheessa niin välillä siinä seisoin vaan vieressä tässä hetken aikaa. Ja sitten taas yhdessä vaiheessa, ihan loppuvaiheessa, niin mä kävin craftaamassa näitä välillä, näitä Crimson Shardeja, kun mä menin tonne sinne Magma Mines Dungeoniin sitten. Ja sitten kun mä olin dungeonin vetänyt, tai jonkun verran, tai sitten kun tää oli craftannut tää esine, niin mä lähdin sieltä dungeonista pois kesken kaiken. Eli mä keräsin siellä dungeonissa rahaa lähinnä. Vaikka mä en ole craftannut vielä kaikkia level 17 armoreita edes. Eli tän saa tehdä tavallaan, kun hommataan. Mä en opasta ketään sen enempää sitä näiden hommaa, missä jokainen saa tehdä tyylillänsä, kun haluaa. Ei ole oikeaa eikä väärää tyyliä. Ne laiskimman seisoo tässä vieressä vaan. Sitten mitä minäkin tein hetken aikaa. Niin mistä sanoit, että Infernassia sitten saa, niin mä en maininnut vielä niitä, vaikka äsken tuossa videossa kyllä näkyy, mistä niitä saa.
ja Magisardit. Infernal SSC saa näiltä Volcanic Hellhoundilta. Eli mä itse juoksin tonne ja takaisin ja sitten tapoin niitä. Niistä saa ihan hyvin. Mä voin tässä nyt näyttää. Otetaan Warriori. Joo. Eli niin, näiltä saa Infernal SSC. Se ei olisi 100% droppi aina, että se joutuu hetken tappomaan. Kyllä. Kiva, kun tuon tuossa laatikon päällä. Tai tuon pussin päällä. Voi harmi. Tuo yksi ei antanut mitään vai? No mut kuitenkin näiltä saa Infernal SS ja Magisardit saa sitten... Mä en... No... Mennään tämän kautta. Mennään mieluummin medun kautta. Magic Shopista eli Magic kaupasta. Täältä saa Magic Magisardeja. Varautukaa ostamaan niitä aika monta. En aio nyt tässä ostaa, näytä vain. 66 kappaletta maksimi, se maksaa 33 000 coinsia. Että varautukaa käyttämään rahaa. Yhden aseen takia. Sitten mennään takaisin. Ei Magma Minesiin vaan. Mentiin nyt kuitenkin, mutta Slapsiin. Tuolta... Tämä bossi, mikä täällä sivulla nyt on, tai nämä bossit, niin näitä saa ihan hyvin kyllä rahaa kanssa, että kannattaa tappaa. Jos haluaa afkata vaan, niin sitä kannattaa tappaa, siltä saa aika hyvin rahaa. Varsinkin jos saa sen Flame Essence, vai mikä nimeltänsä olikaan. Oliko se 500 kolikkoa, sen arvo. Sitten seuraavaksi, no sitten on tämä, sit kun sun on 66 näitä, sä craftaat tän, varaudu käyttämään 6660 coinsia siihen. Ja tää oli 500 coinsia per. Eli sun menee tähän Magisardeihin 33 000 rahaa. Ja sit sun menee tähän kraftaamiseen vielä, niin se 33 000. Aika hauskaa, se tekee 66 000 yhteensä. Ja sitten tähän menee se 6... No joo, mä sanoin se jo. Seuraavaksi mennään Scroll of Infernal Inversionin, jonka mä hommasin ensimmäisenä muuten. Mä menin tähän vasta seuraavaksi. 6 kappaletta. Sä voit katsoa tämän Fine Materials-video, jos sua kiinnostaa. Siitä näkyy, mistä sä saat suurimman osan näistä esineistä. Tai siinä kerrotaan. Tai ainakin annetaan vihjeitä, jos ei kerrota täysin. Burnt Scrolla ja saa Crimson Conjurilta. Ne ei ole 100% droppeja myöskään. Ja mulla meni itselläni semmonen noin ainakin puoli tuntia homma tai 6 kappaletta niitä. Aktiivisesti kun tapoin näitä. Huom, aktiivisesti. Enkä afkinun välissä. Vai jatkuvaa tappamista. Crimson Conjurore. Miten tuikin äänetään? Conjuroreilta saa siis niitä. Burn Scrolleja. Sen jälkeen onkin tämän vuoro. Seuraavaksi onkin pelkkää odottamista, kun sä oot tämän craftannut. Tää kestää tuntia, 1666 maksaa. Tämä maksaa 10666. Eli siihen tarvitaan tämä ja tämä. Sitten sä odotat, että ne on... Tai odotat, että tää on craftannut. 2 tuntia kestää. Jonka jälkeen sä saat tämän portalin inversion kemin ja se on tässä. Sitten sä tarvit Adventurers Staffin, jonka saa julkarin luota. Ja mennään sinne silti, koska mä näytän ne paikat tässä videossa kuitenkin. Eli jos mennään julkaris idiin. Ja täältä sopista saa Adventurer Staffin. Se ei maksa 10 koissa, se ei ole kauhean paha. Ja... Sitten mennään takaisin tänne. Sitten sä voit craftata sen esineen. Tämä Staff of Infernal Teleportation, se maksaa se 16666. Ja sen jälkeen sitten kun sä odotat, että tätä craftaa, niin sä voit mennä tonne Void-halliin, mihin mä näytin äsken ton, eli tämän niin sanotun koodin, Void-hall. Voit mennä etukäteen sinne tappamaan niitä jo, kun sä odotat sitä, että tätä asetta valmistaa. Ja sen jälkeen sitten
sä tarvitset tosiaankin tämän Staff of Infernal Teleportationin, tämän 666 tarvit näitä Infernal Minion Hearteja sieltä Void Hallista. Niitä saa melkeinpä yksi per hirviö, mutta se ei ole 100% droppi myöskään. Ja Fiendispainin saa sitten sen paikan bossilta. Ja mulla on tosiaankin tämä Crimson Staff of the Abyss nyt valmis. Mä en ole sitä edes ottanut vielä. Siihen kestää 6 tuntia kraftata se. Ja mä otan sen nyt tästä sitten, kun se on valmis kerran. Kiitos. Se on muuten tämän näköinen sitten. Ei mikään ihmeellinen. Hyvät statsit siinä on ja tälleen, mutta en mä sitä aio pitää näkyvillä. Mutta laitan sen kuitenkin päälle nyt. Koska level 17 ase. Mulla on Magma Weapon Shard ja Cracked Stone ja Dulskale ja tämmöstä kaikkea turhaa mulla kyllä on. Mä myyn näistä suurimman osa. Lavakorekin on ton verran. Mä en niilläkään tee oikeesti mitään. Mennään sen Void Halliin sitten vähän käymään vielä. Nopeesti. Join. No joo. Eli se on tämän näköinen paikka. Mä en näyttänyt sitä vielä kunnolla. Nyt oikein käy heti kimppuun. Tapetaan nyt heitä. Tässä. Eli täällä on tosi paljon näitä hirviöitä tosiaankin. Nää ei oo kauheen... Tai siis... Nää hirviöt on aika kovia vastuksia loppujen lopuksi. Nää on siellä suunnilleen level 17 tasoisia itse asiassa. Niin ne ei oo kauheen semmosia... helppoja. Yksin ei kannata alkaa hakkaamaan, se on ihan turhaa. Eli kannattaa olla aikaisin liikkeellä, koska sitten kun tää monet on hommannut tää kepiä, sulla ei oo apua. Täällä sitten loppujen lopuksi. Ja mun statsit on siis tämän näköiset, nytten kun mulla on toi keppi ja noi varusteet. Mana on aika korkea ja ihan hyvä sinänsä, koska mä itse henkilökohtaisesti tarvin sitä manaa, kun mä käytän aika paljon semmosia klasseja, mitkä tarvii sitä. Make varsinkin tarvii sitä aika paljon sitä manaa. Mutta ei hienot statsit, tais tasaiset, melko tasaiset. Mä menetin aika paljon healttia, mutta mä sain kyllä defensea sen sijaan enemmän. Mä menen tonne loppuun näyttämään, millainen se bossi on. Tällä ei voi skipata osan näistä hirviöistä, ettei ne käy kimppuun kaikki. Mutta osa käy. Ja tää bossikin varmaan tulee kohta käymään mun kimppuun. Joo, se tuli jo. Ja bossi on siis tämän näköinen. Apuva. Se tekee aika paljon damagea, niin kuin varmaan näkyy. Ja se tappuu mut jo. Eli yksin ei kannata hakata. Että... Joo, tämmönen tää paikka siis on. Sitten mennään vielä sinne Magma Minesiin, niin kuin mä sanoin. Lupasin. Oikeastaan... Hidasta. No mennään sitten kävelle. Tai juoksee tää oikeestaan tää ukkeli. Mutta silti. Mä en tätä dungeonia välttämättä loppuun edes vedä. Saattaa tulla vähän liian pitkäksi. Tuo dungeoni. Noin. Mennään public dungeoniin. Nää taitaa olla ensimmäisessä huoneessa. Nää dungeonit saattaa oikeesti olla tosi pitkiä. Näissä saattaa mennä 20 minuuttia, jos sä vedättiin kun ihan loppuun asti. Joskus ne pituudet vähän vaihtelee, mutta yleensä ne on aika samanmittaisia. Mä ajattelin kyllä käyttää tällä makea. Mä en tiedä kyllä kannattaako mun käyttää sitä. Ei mä en aio käyttää muuten... Mä en tiedä, mitä mä käytän. Ja piti mainita, että tää dungeonikin on ihan hyvä rahaa. Jos sä et myy mitään tavaroita täältä dungeonista, ja kun sä vedät tän läpi, niin sä saat aika paljon rahaa. Kyllä sä 10 tonnia vähintään, tai sun pitäisi kyllä saada vähintään sen 10 tonnia rahaa. Et kuitenkin pitäisi aika paljon saada. Ja tää on hyvä rahan lähde. Ainakin niin kauan, kunnes ne avaimia alkaa kuluttamaan. Sitten kannattaa miettiä, että mihin niitä avaimia käyttää seuraavaksi. Johonkin seasonal eventteihin varmaan.
Niin toi keppi, minkä mä toin level 17 keppi, niin sehän ei mun attackia nostanut kauhean paljon. Mutta eipä manapulaa ainakaan enää. Ja se tulikin mieleen, että... Antoiko se paljon? Tossa oli muuten toi Molteslakki, mikä tarvitaan siihen. Niiden armorien tai varustesetin setin tekemiseen. Infernal Earth. Tässä. Antaaks tää manaa? Antaa 190. Se on ihan mukavat statsit. Ja mainitsin tässä vaiheessa, ainakin toistaiseksi, niin tämä level 17 kypärä esimerkiksi ei välttämättä, no, tai level 17 esineet ei välttämättä ole aina parempia kuin esimerkiksi joku huonompi, joku alempi levelinen tavara. Kävi valitettavasti ilmi esimerkiksi toi Alpha Knight Helm 2, niin on oikeastaan niin kuin saman tasoinen kuin tää level 17 Helm, niin se on aika ikävää, että se on niin. Toi on noin bugittaa tätä vähän, että toi hirviö ei pysty tota hyökkäämään tänne asti ja käyttää hyväksensä tota. Se ei pysty nyt hyökkäämään tuohon, nyt se on helppo tappaa. Eikö se saa healthia aika täyteen? Se oli liian kaukana tosta hirviöstä se pelaaja, niin sen takia se ei pystynyt hyökkään siihen. Pikkuvikoja. Eteenpäin. En ole koskaan vieläkään ymmärtänyt, miten tää ihan menee tämä Guardian Mark-systeemi. Tossa se esiin. Täältä ei välttämättä aina saa mitään tältä. Mikä toi on? Mä sanon sitä koiraksi. Niin siltä ei välttämättä aina mitään saa. Se on näistä, yksi harvoista näistä hirviöistä täällä dungeonissa, joilta ei saa mitään aina. Ja jos niiltä saa jotain, niin yleensä niiltä saa jonkun yksi kappale jotain. No ilmeisesti aika helppoja. Kuten ehkä huomasitte jo, niin nämä on level 19 ja välibossit on level 20 ja pääbossi on level 21. Et nämä on aika kovia vastuksia, että yksin ei kannata mennä tänne. Minä näkee taas, kuka tekee eniten damagea. Tältäkään ei saanut mitään vai? Ei saa. Joku kuoli selvästikin. Hei, iskekää tohon. Mä menen tonne tappumaan itteeni. Ei oo tarpeeksi kaukana noi tyypit. Siltä sai. Ne tekee muuten älyttömästi damagea, huomasin vaan. Ne tekee muuten oikeesti aika paljon damagea. Nyt mä oon tarpeeksi kaukana siitä. Eikä se voi iskeä muhun niinku näkyy. Mutta yksin sen tappominen on kyllä aika tuskallista huomaa. Mä isken nyt tohonkin tässä välissä, että mä sen dropin siitä. Ei. Auttakaa se tappamaan tota. No ei siitä mitään droppia edes tullu. Mun loppuu manaa kohta, mä oon yksin tässä hakanut sitä. Se tappoi mut melkein. Ai hemmetti soikoo. On kovia paloja kyllä. Joo, vaihdetaan klassi. Että aika paljon tapettavaa näissä dungeonissa on. Joo, kiitos hei. En mä tonne mene. Otetaan taas mage. Hmm.
tekee älyttömästi damakea noin madot. Niinku varmaan näkyy. Mulla on kyllä aika low healthi, mutta ei tosta paljon isommaks healthia kuitenkaan sillä saa. Kyllä se silti se tekee aika paljon healthia. Sehän tappuu tyyliin 5 iskulla. Se kuoli. Tulis vaan näitä välibosseja. Dotke. Miss? Come on. Dotke! En mä osunu tuohon varmaan niinku... Osuinko mä kertaa tuohon? Tai siis teinkö vahinkoa siihen? Kyllä mä siihen osuin, periaatteessa. Onpa huono klassi. Dotke! Come on. Dotke! Mä en oo tajunnut tän Guardian klassin tarkoitusta, musta aika surkee. Ainoa etu tässä klassissa on, että sä saat healthia takas. Ja sitäkin saat takas. Vaan jos sulla on sitä monaa tietysti. Päättäkää nyt mikä te tapaatte. Ei jessus, aloittaa varmaan täältä vasemmalta. Tai sit se... Voisi ottaa healthia. Kiitos! Tuo healthi on aika surkee. mun mielestä tässä klassissa. Saisi se parempi olla. Oh my god. Ei pitäisi paljon hyötyä ehdi täällä olemaan, kun tää kuolee ennen. Ennen kuin tota... Tästä on oikeesti hyötyä. Ei tästä vaan varmaan täällä dungeonissa mitään hyötyä oikeesti, tästä klassista ole. Ja tuon Guardian Marksin hyötykin on aika pieni näin. Aika paljon täällä näitä heviöitä kyllä on. Ei meidän loppuu millään. No nyt tuli vähän enemmän healthia. Mutta senkin menettää aika nopeasti. Ups. Nonni, sinne meni. Voihan nyt sentään. Hyvä, heti tappomaan se. Kill the dog. Mihin tää on menossa? Jaa, se menee tässä ylös. Tosi laiskan näköistä kävelemistä. Juu.
Jaha, tuolla on tuonne mato sitten. Vähän iso. Tonkin voi tappaa sillä pukittamalla onneksi. Ja niinhän me se varmaan tehdäänkin, jos mä saan päättää. Ei tästä muuten varmaan tulisi mitään. Tajuaako toi sitä, että se voi bugittaa? Ilmeisesti ei. Sen takia se tulee kuolemaan. En tiedä ketä, mutta tulee kuolemaan kuitenkin. Elivio on varmaan. Jaa, ei se kuollutkaan. Jännää. Ai, mä tein niitä damage. Ei tästä defensestä täällä Dunkerissa varmaan kauheasti tarvitse hyötyä olla, kun on pari leveliä parempia ja tää on 20 levelinen shokki. Tehdäänpä tämmönen juttu, että mä vedän tästä, että mitään ihmettä. Hyvää duunia. Nyt se ei voi tehdä mitään. Niinku näkyy. Se on vaan, oh my god. Ja siitä tuli mukavaa droppia. Tommonen ja tommonen ja tommonen. Money in the bank. Tai pocket. Joo, tästä tulisi vähän liian pitkä sitten. Täällä on niin paljon tapettavaa, että mä lähden tätä paikasta pois. Nyt tässä vaiheessa jo. Hyvän aikaa. Mennäänpä tonne käymään muuten. Ei mennä, että mä hyppäsin alas. Tai en mä hypännyt edes. Mä tipuin alas. Jei. Ei sitten. Mutta joo. Lähdetään kesken kaiken pois täältä. Nyt mennään käymään Patreonissa vielä julkarssiluona. Täällä kannattaa myydä, jos menee joskus myymään tavaroita. Tästä pääsee nopeasti kätevästi tälle myymään jotain tavaroita sitten. Eli mä myyn nyt nämä kaikki, mitä mä tässä videon aikana sain. Tai no, kaikki dropit. Näistä sai tämän 25 kappaletta per yksi. Se on ihan hyvä määrä. Mikään. Kyllä se aina sen Spirit Wolfin tappamisen voittaa. Cracked Stonea. Ponechipsia ja ei tässä nyt paljon tullut mitään. Näistä saa 10. En mä niillä mitään tee, niin myydään nyt nekin sitten. Ei täällä oikeastaan mitään muuta sitten oikeastaan olekaan. Mut tuolta Dungeonista tosiaankin saa ihan hyvin rahaa sitten loppujen lopuksi. Noillakaan mä en tee mitään. Myydään nekin pois. Ei täällä muuta sitten olekaan. Lavakoodit nyt on, mutta en mä nyt viitti vielä myydä. Vaikka mä en nyt tarvikka varmaan. Dragongrestista saisi 200. Joo, tässä videossa ei ole sitten enää enempää. Mä näytin kaiken, mitä tässä videossa oli tarkoitus näyttää. Eli mistä noita resursseja meinaa sai. Tää video oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Nähdään joskus toisten. Se on moro.